mahdollisimman nopeasti. Ja totta kai tämmöinen kova viikko, tärkeä viikko. Sehän on hieno asia, että niin kuin Savinainenkin tuossa sanoi, että on hieno päästä pelaamaan näitä kärkijoukkueita vastaan ja mittaan oikeasti sitä tasoa sieltä, niin saada tästä hyvä viikko käynti. Ja sitten Jukurit, heillä on pinnoja tullut, hyviä voittoja ja kaikkea muuta, mutta ei ole sitä Tappara-voittoa, ei ole täällä keväisin playoffeissa Tapparaa pystynyt kaataan, niin nämä on isoja pelejä, hakee täältä sitä uskoa sinne, että jos keväällä ollaan vastakkain, niin ei ole semmoinen alistunut fiilis lähteissä. Tässä asetelmia ja kiekko Jukurin alueella levittyy se vasemmalle. Näin on molemmat joukkueet jo hakeneet ensimmäiset vaihdot tähän, kun reipas minuutti on pelattu Tappara puolustukseen. Kiekko, Vittasmäki vaihtaa sinne Kemiläiselle. Kemiläisen avaus ja hyökkäys siniselle Liedäseen kiekkoon otetta keskustaan. Ja Tapparalla hienoisia vaikeuksia tulee nyt kuitenkin keskialueen yli. Mutta nopeasti kiekon ottaa siitä Jukurit ja avaa. Tämän syöttö suoraan kuitenkin keskialueella Tappara hyökkääjän lapaan. Ja uusi vauhti on jälleen haettava pitkä pätkä. Mennään ilman pelikatkoa. Mikäs siinä mennään vaan. Batna hakee kiekkoa kulmauksesta. Ja kiekko lopulta sinne Jukurin pakeille ja sitten keskialueelle. Batna siirtää eteenpäin. Ja näin tulee Jukurit sinne Mäkinen, Salonen hyökkäysketjuun, mutta Tappara pakitee tämän tilanteen selvästi. Maalilla, että Tappara haluaa saada tuon takaiskun jälkeen itsensä niin kuin hormonit hyrrään taas ja itsensä takaisin tuohon peliin kiinni. Ja kiekko lipuu keskialueelle. Tappara puolustukseen. Nopea kääntö siniselle. Rauhala lyö kiekon. Sinne päätyy ja näin tulee Tappara nelonen granaat. Rauhala Camper. Nyt tällaisessa koostumuksessa tänään. Ja kiekko pysyy edelleen Tapparalla siellä viivan kautta. Vittasmäki. Pelaa kiekkoa sinne Jukurimaalin taakse ja nyt on Tapparalla hienoista otetta kääntö. Mutta siihen pääsee nyt Puistoa väliin vain hetkeksi. Edelleen se pysyy siellä. Näin pyörii Granaat kiekon kanssa. Edelleen kiekko pysyy. Granaat uudestaan kiekkoon kääntää sinne. Rauhala tulee, yrittää tulla sinne maalin kulmalle. Kiekko vaan pikkasen karkaa teipistä. Ja näin pääsee katkoon sitten Jukurit, Helenius ja tullaan keskustaan. Huhtanen survoo siinä kiekkoa, mutta vähän ohi menee. Puistola karvaa aktiivisesti, kun Rauhala tulee. Aika pitkä vaihto Rauhalalla on. Menee sinne alueelle. Ja täältä oikealta puolelta löytyy juuri Huhtanen. Huhtanen laittaa kukkukiekkoa Puistolalle. Puistola ahtaassa tilassa. Kiekko viivaan ja sieltä viritys. Kiekko painuu lopulta kuitenkin Larsenille. Larsen keskeltä sitten Helenius. Helenius kääntää vasemmalle ja näin tullaan uudestaan Heleniukselle. Siihen pääsee Leskinen tilanteessa kuitenkin väliin ja kiekko painuu jo sitten jälleen tuonne Saipassa. Tuli aikoinaan Saipaan kaudella 21-22 ja oli vähän sitten Örebruuta ja Timroota ja Muuruutakin on kierretty, mutta liikakin on ollut aiemmin tuttu ympäristö. Haloranille. Nyt on kiekko Jukuri kulmauksessa. Tanus nousee sieltä kiekon kanssa. Tanuksellakin on tänään vasta 8. peli pitkän loukkaantumisjakson jälkeen. Ja tämä ketju pystyykin pitämään nyt hyvin kiekon siellä. Mattsson, Savinainen, Tanus, eli tämä uusi pohjois-amerikkalaisen sentteri, joka pelaa tänään ensimmäistä kotiotteluaan. Tyler Mattsson, 35-vuotias, pitkä ura SHL:ssä ja tuli siis Gratzin joukkueesta Itävallasta. Oli muuten Gratzin joukkueen kapteeni. Tuli nyt Tapparaan. Joo, kyllä se varmaan haettu kokemusta kokemusta ja johtajuutta ja kaikkia näitä asioita. Mun silmään kyllä Tappara kopissa niitä tuolla muutenkin oli jo, että myös pelillistä olisi hyvä saada tuonne noin. Ja tietysti kun ei ole kerinnyt häntä seurailemaan tässä kovin paljon, niin mielenkiintoista nähdä, että minkälaista hän tuottaa tuohon joukkueen peliläisyydelle, niin pystyy pudottaa takaisin alaspäin ja antaa vähän vaihtoaikaa muille pelaajille. Ja keskialueelta Huhtanen lyö kiekon. Tappara päätyy. Siitä tulee lopulta pitkä 2.58 ja kyllä tässä Tappara on ollut. Aloitus Jukureiden alueelta. 2.58 jäljellä avaus erää. Aloitus voitto. No, voitto ja voitto. Se tulee tuonne Tappara päätyyn ja siinä myöskin Tappara pelaajalta Tuulolalta maila poikki tilanteessa. Uutta kalustoa sisään ja Tanus tulee kiekon kanssa. Huhtanen repii siellä
takana. Kiekko pysyy kuitenkin edelleen Tapparalla. Ja vahva ote jatkuu. Nyt pomppii keskialueelle. Uutta lähtöä on haettava. Ja siellä... Laittaa vaan mailan väliin ja siitä pitkä kiekko. Puistolla Heleni Ouse. Huhtanen hyökkäysketjuksi. Jukureilta. Puolustukseen Soini Lundgren. Ja lähdetään Tapparan alueelta peliä tekemään. Aloituksen jälkeen Juolevi kiekkoon. Juolevi laidan kautta. Jälleen kiekko Jukurin päätyy ja se on jälleen vuonna 2016 ensimmäinen kierros, viides pelaaja Vancouver. Ei ole ura ihan lähtenyt sen jälkeen sitten, mutta toki vielä on aikaa ja mahdollisuuksia. Ei vielä pystynyt ihan semmoista. Katsotaan, tuleeko kolmas pitkä tuosta noin. Ei tule ei ihan. Samaa kuvioon haetaan kyllä koko ajan. Toinen pakki ottaa pienen blokin sieltä ja lefty pakki kiekolle ja laidan kautta kiekkoa eteenpäin. Pari eka meni pitkänä, mutta kolmas pysähti keskialueen. Levci jakaa keskelle ja Jukurit tulee vauhdilla Puistolaan kiekon kanssa. Ottaa tyhjät pois ja kärki kynää ja sitten jää pintaan ja... Jukuripelaajat ja myöskin Jokinen käy aika kierroksilla. Heti katsoi tuonne vaihtoaitioon jäähyä. Siitä kyllä odoteltiin. Sitä ei koskaan tullut. Sen sijaan tulee Tappara. Levci jakaa vasemmalle. Ja uudestaan tavoitellaan Levciä paikassa ja Levci iskee. Mutta ei silti vaikuttanut niinku negatiivisella tavalla siihen tekemiseen. Et sit ruvettais lyömään niinku kiekkoa lasin kautta vaan pihalle eikä enää uskallettais pelata. Et kun siellä on niinku paljastettu hyvin noin pelaajat siihen uskoon. Tietysti turhat virheet kannattaa ottaa pois, niin kuin hän on tehnytkin tässä näin, mutta ettei missään nimessä ei niinku pistetä päätä vadille, jos jotain sattuu ja tapahtuu tuolla. Ja nyt hän pelaa hienoa jääkin. Juurikin näin. 5 minuuttia menty toista erää. Kiekko on Liedes. Suoraan blokkiin. Tämä sitten Levci tulee. Levci tämän tasoitusmaalin tekijä siis. Pitää kiekkoa pelaa aika näppärästi sinne siihen keskustaan. Mutta jatko ei kuitenkaan onnistu. Levci somppi Liedes. Häräävät nyt siellä. Levci tulee jälleen vahvasti vastaan. Torppaa Puistolaa tilanteessa sitten Huhtanen. Huhtanen kovassa kaksinkamppailussa Ekbergin kanssa. Ekberg. Tässä hienokselta on voittaja. Kiekko pysyy kuitenkin Jukurilla edelleen. Puistola aika kovaa. Vielä on 15 sekuntia jäljellä. Ei lähde oikein nyt Jukurimakaan. Mäkinen keskialueella. Ja Tapparan purku onnistuu. Nopeasti kääntää Larsen. Ja Kovarčík virittää taas semmosen rannarin, että tänään tuntuu muuta olevan ranteet aika hyvin tikissä, nimittäin. Pääsee tästä eteen. Tosi mielenkiintoista. Kyllä, ja saattaa tietysti olla niinkin, että tietojen mukaan Tappara vetää aika kovaa reeniä tällä hetkellä. Että tässä tammikuussa otetaan vähän reeniä, sitten pikkasen kevennetään ja se tietää sitten, että jatketaan keväällä painaa. Joo, se on selvä homma ja on tota pitkiä päiviä. Mitä tuosta on jos jotenkin kanssa jutellutkin, niin pitkiä päiviä joukkue siellä tekee. Mutta kyllä mä veikkaan, että myös jos ajattelee tätä vastustajaa ja tän illan vastustajaa, niin ei sielläkään kyllä jalkaa ole kaasulta paljon reenikaasulta otettu pois. Että kovaa työtä on koko Jokisen aika tehty myös Mikkelissä ja tehdään edelleen, kamppaillaan paljon, luistellaan paljon. Kyllä nyt on Jukurin puolustuksella hiukan... Paaran merkkejä ilmassa oli siellä muuten. Pari harhaisyöttöä tilanteessa, mutta Tappara ei pystynyt hyödyntämään. Kiekko keskialueelle. Näin siitä kääntyy Granaat. Ja sitten toiselta puolelta löytyy jo Rauhala. Rauhala kiekon kanssa vähän karkaa Rauhalalta. Kiekko uudestaan Rauhala kuitenkin pelivälin kiinni. Pystyy pitämään sitä edelleen, ottaa pakin Juolevin mukaan. Juolevi ampuu. Ampuu hiukan ohi Jukurimaalista, mutta ote jatkuu edelleen. Ja pomppii ja liukuu sieltä Tappara ja Jukurimaali edistyy tuo kiekko. Kun kohta 5 minuuttia on. Liikaa pelaajia. Tyydymme tähän ratkaisuun. Liikaa pelaajia. Larsen ampuu. Ja Heljanko torjuu. Ja Rauhala. Saako survottua kiekon alueen? Lopulta se sinne menee. Ja siis Savinainen tuota kakkosta kärsimään. 4 minuuttia jäljellä. Kovarčíkin veljekset ovat olleet tänään aika tikissä ottelussa ja nyt molemmat siellä ylivoimaa pelaamassa. Tappara purkaa lyökiekon ruusulle asti. Ja Savinaisen rangaistusta tai tuota
Liikaa pelaajia jäällä rangaistusta. 1.20 jäljellä. Batna. Larsen. Kovarčík. Kiekko pomppii. Se pomppii suoraan Tapparalle. Juolevi tulee sieltä keskustasta. Pelaa kiekkoa Granaatille. Kiekko pomppii Jukurin päätyyn. Jukurin kulmaukseen. Ja Kovarčík rauhoittelee siihen. Larsen ottaa myöskin uudet lähdöt. Aitiosta ja Jormakka keskialueella siitä siirto tuonne Tappara päätyyn ja näin Tappara puolustajista Leskinen avaa keskustaan Liedes kiekon menetys häneltä ja siellä on jo Helenius paikalla. Helenius nyt olisi hyvänäköinen hyökkäys tulossa Jukureilla. Laukaus Puistolalta viuhuu Puistolaan. Helenius Huhtanen jatkavaa tämä Jukuri kentällisenä ja Kemiläinen poimii kiekon Tapparan pakeista. Vähän kiinni pitämistäkin. Hyvä riisto sitten Heleniukselta. Huhtanen. Heleniukselta erinomainen vaihto nyt tähän toiseen erän alkuun. Tältä nuorella tulevaisuuden nimeltä, jolla on siis Tapparan taustaa, on aina pelaajalla täällä. Tai tuolla Mikkelissä nyt tällä kertaa tietysti täällä. Joten se, että mihin matka sitten jossain vaiheessa menee, niin se on toinen asia, kun kiekko on siellä. Juolevi hakemaan alhaalta kiekkoa Tapparan pakeista. Vähän vaikeuksia on ja hyvä riisto Jukureilta. Kovarčík ei saa kiekkoon otettaa. Lundgren nousee pakin paikalta mukaan. Sitten kiekkoa viivaa. Lundgren toimittaa päädyn kautta sinne. Tapparan pakit ja Juolevi. Juolevin pudotus Vittasmäelle. Vittasmäki avaa nopeasti laittaa, mutta tulee kyllä seisoveden jalolle Tanukselle tämä syöttö. Eikä peli siitä etene. Jälleen Jukureiden vuoro tulla. Huhtanen. Suojaa kiekkoa, toimittaa sitä jälleen sinne kohti maalia. Näitä toimituksia tulee nyt paljon. Sitten mennään jo toiseen päätyyn Haloraan. Vikkelillä kintuilla ehtii tuohon irtokiekkoon tuolla kulmauksessa. Takaa tulee kuitenkin Nutsetter. Selvittää tilannetta. Ankaraa kamppailua käydään siellä laidan lähettyvillä. Kiekko keskialueelle. Pötkölleen siinä Jukuripelaajista Keskinen. Huhtanen laidasta ei onnistu. Vien oma siihen eteen ja torjuttua kiekko. Kyllä, aloitusvoitto Jukureille. Tärkeä aloitusvoitto ja Kovarčík. Pelin tekijänä pelaa viivan kautta Larsen. Kääntää toiselle puolelle. Ja Mäkinen on siellä maskimiehenä. Ja siitä yrittää ilmasta vielä. Maalivahti väylän torjua kiekko. Edelleen jatketaan Tappara-alueelta. Tappara purkaa nyt ja onnistuneesti purkaa. Kovarčík pudottaa kiekon Larsen. Larsen nopea avaus siihen keskustaan. Ja uudestaan jo sitten Helenius kiekon kanssa. Heleniuksen levitys. Nyt pääsee Juolevin väliin ja nostaa lyö kiekon Ruusulle asti. Ruusu avaa nopeasti, mutta tämän haittaa kyllä Somppi. Menettää toki Kiekonen jatkotilanteesta ja jälleen on Jukureiden vuoro tulla. Levitys ja laukaus lähtee Kovarčíkilta ja melkoinen korjuntaliike siellä Heliangolta nähtiin. Kiekko toki myöskin yli Tappara maalista ja Kovarčík tulee jälleen. Kovarčíkin veljekset ovat tänään olleet aika liukkaalla pelipäällä kyllä. Kipeällä jalalla molemmat. Virhe ja käsi on ylhäällä. Jatkotilanteesta vedetään kyllä Tanus tilanteessa nuri ja siitä tulee. Siitä on tulossa Jukurin rangaistus tuosta tilanteesta. Joten Tappara on pääsemässä tässä ylivoimalle. Levtsi keskialueelta joutuu kääntymään kotiin päin. Uudestaan Levtsi pudottaa alas Leskiselle. Leskinen laidan kautta pitkä avaus Siniselle. Siellä on Tuulola ja sitten rangaistus täytäntöön keskialueelle. Ja Tappara hakee uuden lähdön tuosta. Juolevi. Keskiselle hyvin tulee lapaa. Keskinen levitys. Hyvännäköinen Tappara hyökkäys. Ja se päättyy maaliin. Tappara tasoittaa. Kaustola joutuu sieltä vähän Tappara-pelaajan takaa ampumaan, mutta siinä oli myöskin hyvä paikka puolestaan Jukureille. Ja joutuu ehkä Puistolla vähän jopa tuollain feikkaan, että ei olisi se kiekko tulossa sinne, ettei niin pakki huomaa sen liikkeestä, että kiekko on tulossa, mutta fiksu yritys, ei vaan saanut oikein kunnon laukaus. Soini hakee alhaalta. Keppiä tulee aika paljon siinä. Kiekko tulee keskialueelle. Helenius kääntää. Huhtanen painelee kiekon perään.
toistaiseksi Huhtanen, pistepörssin ykkösmies Jukureista. Ei vielä ole oikein tonteilla ollut tässä ottelussa, mutta ei hän tarvitse kyllä kuin sen yhden paikan ja silloin raapastaa menemään. Kiekko Jukuri alueella, Jukuri kulmauksessa ja 3,5 minuuttia noottuu valmista pidiäkään jäljellä. Lukematavat tasan 2-2, kun Egberg laukoo viivasta kiekkoa kohti Jukuri maalia. Kiekko pysyy edelleen siellä Tapparalla tuolla alueella. Ja tulee on sitten rangaistuksen paikka. Nyt on tulossa. Se tulee Jukurille tämä rangaistus, joten Tappara pääsee aika hyväänsä omaa kyllä ylivoimaa pelaamaan. Lemchi. Veljanko pois maalilta. Jukurin rangaistus tulossa. Kuulolla Lemchi apuu kaukaa. Kuulolla pitää kiekko siellä alueella, levittää Lemchille. Lemchi. Kulmauksen takaisin Lentsille, Lentsi, pikku lähti siihen Tuulolalle, takaisin Lentsille, Lentsin poikittaissyöttö, ja sitten Tuulola lataa. Tämä jää matkalle, ja Jukuri koskee kiekkoon, ja näin siitä rangaistus täytettyä. 2.45 varsinaista peliaikaa jäljellä, ja Jukurin rangaistus.